Kyllä yleisö... Ei vitti Jussekan kastelun ole kastukoon nyt. Olemme juvalla täällä kaunissa kesäsäässä. Kuten näkyy, varustus on sään mukainen. Meillä alkaa keikka noin parin tunnin päästä suunnilleen. Ja fiilis on kyllä ihan hyvä, vaikka tämä nyt näytti äsken vähän paremmalta. Aurinko paistoi ja näytti hyvältä ja nyt tuli tämmönen yllärisade. Toivottavasti ei kestä kauhean kauaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt menen tsekkaamaan backer. Hilma jännittää, mutta ei se mitään. Se on. Tulee vettä tai sitten ei tuu. Mitä se on? Vähän katoakin, mitä nuo oli. Laisiko vähän latua? Siitä vastapi. Onks toi missä? Nämä? Nää tulee roikkumaan ihan tuohon. Niin kun, mistä voit panna pojat hakemaan? Joo, hakekaa vaan, ottakaa. Kantakaa näistä. Joo. Hyvä poja. See? Do you see? Täällä on hienot puitteet. Onhan, katsotaas me ensin. Toi pois. Kuuma kuin saunassa. No. Täällä on batterilla päällä pitäen silmää tuota. Ei se tule. Mistä näistä vähän pienemmän? Ei tarvi olla näin kuuma. Noin. Jes. Eli tämmönen kiva. Varsin riisuttu, mutta yllättävän tilava. Tilava tämmönen kontti. Siinä on myös tällainen kalenteri laitettu sitä varten, jos muusikolla on kenties kuukausikin hukassa, joskus voi niin käydä. Ja vielä kun se lappu, missä lukee, missä me ollaan, koska itse olen pari kertaa elämässäni kysynyt väärältä kaupungilta, mitä toiselle kaupungille kuuluu. Että tuota, tai voiko se sanoa niin? Kysynyt kaupungilta, mitä sille kuuluu väärällä nimellä. Ja se on ollut hieman noloa. Missä me ollaan tänne? Niin, se on kyllä kysymys, mikä antaisi kysyä joskus muiltakin kuin itseltään. Jee, tosiaan nyt katsotaan tällä kertaa. Vainot on nopeeta. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että saman tien kun on setti ohi, niin kamat säppiin, ei lähdetä minnekään haahuilemaan, vaan helvetin nopeasti mäkee. Ja tää tosiaan starttaa meidän kesän niin sanotusti festarirundin tää keikka, että missäs me nyt ollaan Juvalla, Juva rokkaa. Jännittää, katsotaan, niin kuin toivon mukaan kaikki pelaa hyvin. Kaikki tietää, mitä tekee ja mihin suuntaan mennään. Raiserit ja kamat kasaan ja siis pystyyn ja sitten koputellaan linjat läpi kohta ja sitten alkaa soittaa. Kuuluuko sieltä mitään? Pitäis me tehdä joku linjatsekki nyt niinku noille? Siis pitää, onks meillä joku linjatsekki? No, meidän keiko pitäis alkaa! Kohta mennään. Mennään. Nyt on meidän kiire, se alkaa 5 minuutin päästä. Onks tässä oikee taajuus? Siellä on varmaan se etuaste kato pois päältä vielä. Mä... Kuuluu. Onks siinä ono? Joo, hyvä. Kiitos. Eikö mä laitan sen sokelut päällä? Aina päällä. Yllättäen sun styrkkarista etuääni. Ei vai? Ei. On palaks siinä valo? Niin. Yksi ei toimi, mikään ei toimi. Juu, tota... Täytyy tsekata se vielä vaikka suoraan linjaa. Pihaa tota suoraan piuhavahvistimeen. Onko siinä nyt se piuha siinä D-boxissa? On. No niin, joo, nyt se toimii. Hyvä, kiitos. No niin, kuuluuks tää? Kuuluu, hyvä. Tämä on meidän ihana sinkkubiisi, joka on Radio Suomen soitetun ollut tässä lähiaikoina. Sen nimi on Mä tuun sun luo. Päiviä. Terve, mitä äijä? Mitä tässä? Mitä iloa täällä? Joo, kyllä. Erän jälkeen pitäis musisoida tässä. Mä en nähnyt käy. Mä katsoin se Popeda ja sitten toi... Popeda ja mulla on siinä niitä ennen. Niin, okay. Et sä lämpäät meitä. Joo, no, mielelläni. Keikka alkoi aurinkoisissa merkeissä, mutta kyllä, vähän tihuutteli. Niin kuin toivoin ja oli oikein hyvä fiilis. Teknisiä ongelmia taas.
aina joku kitaraongelma. Se on hirveetä, kun meillä on niin vähän aikaa, mä pääsin siis kokeilemaan omaa soitintani. Sitten piti mennä yleisön eteen pirittelemään ja säätään. Ja piti ottaa sitten huumorilla. Tultiin pirittelemään tähän lavalle. Me ollaan ihan amatöörejä. Oletteko sä nähnyt, kun mies virittää kitaraa? Se näyttää tältä. Eli monitoreista tuli nyt mitä sattuu. Ja ei siinä ollut muuta mahdollista kuin vaan sitten soittaa keikka. Ja mielestäni loppuun kohti pusersimme parempaa ja parempaa. Että vähän täytyy sopivia asioita, että sujuu paremmin. Äänestäkin kuuluu, että tuli taas annettua kaikkeensa. Toivottavasti tuli Kuopiossa taas peli. Hapulilla on selkeästi jotain annettavaa. Sano suorat sanat kameralle kerrankin. No ei mitään, siis festari on nyt korkattu vai mitä, ystäväni? Kyllä, se on hienoa. Ja se meni oikeastaan just niin ahdistavasti ja vaikeasti. Niin silloin, että ei enää uskalla mennä festariitten jälkeen. Uskaltaa mennä, mutta niin siis vähän ahdistaa kyllä. Että vaikeeta. Se kerro on niillä tavallaan. Tällä, siis kerro. Okei, mä sanon suoraan. Se on sen takia vaikeeta, että sä menet kylmilteen lauteille. Ei mitään lämmittelyä, ei mitään tietoa, miten sä kuulet minkäkään asian. Sä menet vaan sinne. Mäkin menin lauteille ja sitten multa tuli monesti jotain. Ja sit jotain. Sä vaan yrität soittaa. Sut mä kuulin tosi hyvin sulla, että se yritti kaikki jopa. Ja se johtuu tästä festareiden luonteesta, että monta bändiä ja nopeasti pitää roudata. Mä oon sitä mieltä yhä, että mun mielestä sitä pitäisi kehittää, koska se... Jos bändi ei kuule itsensä, niin ei se voi vetää kauhean hyvää keikkaa. Sekin on totta. Et se on vähän niinku sellainen... Se on vähän tällaista, mutta ei. Vaan että tässä pitäisi olla joku järkeistystoiminto. Tää on nyt vähän tällaista joskus, että pitää vähän purkaa näitä tuntoja. Siis miesten keikka meni siihen näin hyvin. Joo. Kyllä, ja ääni onneksi toimii hyvin ja näin poispäin. Totta kai se kaikista vaikein kohta koko keikalla, mikä on ton aloitusbiisi, soolo. Miksi mä menin kattoon, että sä oot lattialla tälläin tekemässä jotain, mulla keskittyminen herpaa. Mä rupesin kuulee ainoa maata. Ja sen jälkeen tuli nyt. Kato, kun mun kitara ei kuulunut sen alkukeikalla, mä olin soittamatta. Sitten tuli soolo, mutta nyt mulla on mahdollisuus kokeilla, mikä mättää. Ja taas on joku yksi nappi jossakin ihmeasennossa, joku piuhalla. Siis se ei ole sun vika millään tapaa, mulla vaan meni keskittyä. Joo, ei mitään. Mutta yleisö oli kiva ja lepposa meininki. No, entä joo, nyt? Tässä on meidän, päkkä. Oikeesti. Posket helpottaa. Mikä sun nimi? Sari. Ihana. Sari oli tullut meille tosi hyvää ruokaa. Juva ainakin kokkaa. Hyvät tarjoilut. Sari on parasta koko festareissa. Tiedätkö kuule mitä? Minä kävin Anopin äidin luona. Anopin äidin luona. Hän kysyi, että kuka sinne jäi esiintymään. Minä sanoin, että Jarkko Aholt. Se poika, joka laulaa hirmu kauniisti sen yhden virren. Joo. Hän halusi lähettää villasukat. Oh, kiitos. Oi, ihanaa. Mahtuu. Lähetä Anopin äidille terveisiä. Kiitos kauheasti. Vielä löytyy voimaa, mistä voin ammentaa. Tällä kertaa olemme Kuopiossa ja viinijuhlilla. Päivä on tiistai, ulkona on ollut erittäin sateista so far. Meillä on ensimmäinen slotti kello 18 ja toivotaan, että ihmiset tulee paikalle.